Tässä yläpuolella on miinanraivauskalusto Y41. Vuosiluku on kehittämisvuosi ja Y on sen kaluston muoto. Tuolta lähtee tuo hakuköysi. Tässä on räjähdysleikkuri, joka tehtävä on katkaista miinan ankkurivajeri. Eli hakuköysi johtaa sen miinan ankkurivajerin tuohon räjähtävään leikkuriin, jossa on liipasin, joka näkyy tuolla tuommoinen punainen viiva tuossa tuommoisen pronssisen laukaisujutun takana. Ja kun se laukeaa, se katkaisee miinan ankkuriköyden, samalla katkeaa myöskin kalusto. Mutta tässä näkyy tämmöinen puinen säle. Se pitää tämän hakuköyden kasassa, koska se räjähdys ei riko tätä hakuköyttä, vaan miinanraivaus jatkuu niin kuin ennenkin, paitsi siellä on yksi leikkuri on pois pelistä. Ja sitten tuonne päin mennessä on sivuleija, joka levittää sen kaluston. Ja sitten sen leijan koho näkyy tuolla taaempana. Eli Y-muotoinen kalusto, jossa sivuleija levittää sen noin 90 metrin leveyteen. Sama periaate on muuten noilla rooleilla. Että sielläkin sivuleijalla levitetään se suuaukko niin, että sinne mahtuu kalaa. Että kaikki miinat, jotka on ankkuroitu, ja niissä ne on ankkuroitu sillä tavalla, että niistä lähtee tämä ankkurivajeri, niin niitä miinoja voidaan raivata tämmöisillä kosketuskalustoilla. Tämä leikkuri tässä on kehitetty tätä Y41-kalustoa varten, kun ei tarvitsisi käyttää mitään räjähdysaineita, niin silloin käytetään tämmöistä mekaanista leikkuria, ja niitä on yleensä ollut sitten tässä yksi ja tuolla toinen. Ankkuriköysi menee tuonne noiden leikkureiden väliin. Nämä pakenee, siis lähenee toinen toistaan nämä akselit täällä, eli tapahtuu tämmöinen leikkaava ilmiö. Ja edelleen täällä on sitten tällainen kaksipuolinen räjähdysleikkuri, jossa on tämmöinen teräksinen kuunsirppi, eli hakuköysi tulee tähän näihin kiinni, näihin pultteihin. Ja miinan ankkurivajeri menee tuonne väliin, josta se laukaisee sitten tämän panoksen ja katkaisee saman tien miinan ankkuriköyden poikki. Ja tällä rautakappaleella tässä estetään se, että se hakuköysi ei mene poikki. Sitten tässä on räjähdysleikkuri ja paikallaan tämmöinen varmistin sokka, punainen. Täällä sisällä on panoskotelo, jossa on ehkä, onko se 200 grammaa vai mitä siellä on, tetryyliä. Ja se riittää rikkomaan, eli katkaisemaan sen ankkurivajerin. Tässä yläpuolella oleva viistokaikumittain on EG-ETG ja se on ensimmäinen tällainen piirtävä viistokaikumittain, jossa on kaksi lähetyspakkaa sekä vasemmalle että oikealle puolelle. Ja kuva muodostuu sillä tavalla, että tämä lähettää akustisen pulssin, joka törmäessään johonkin esteeseen, siitä lähtee takaisin kaiku ja se piirtyy tällä piirturilla sitten kuvaksi. Tämä siis semmoinen optimaalinen käyttösyvyys on 1/10 syvyydestä. Jos on 100 metriä vettä, niin 10 metriä syvyydellä tämä laite. Silloin sen peitto on aika hyvä. Tällä laitteella näkyy myöskin ankkuroitu miina aika hyvin. Tosin se antaa semmoisen niin kuin puolikuun, jonka keskellä on piste. Eli silloin tämä pulssi on ollut yhtenäinen siinä kohtaa. Sen jälkeen se sitten siroaa. Kun miinan kohoa on tuommoinen pyöreä, niin kuin näkyy, niin se on yhdessä kohtaa se on sitten semmoinen terävä se, mutta sitten se lähtee siitä siroamaan. Tässä näkyy tämä rulla, jossa on kummallekin kanavalle omat kampansa. Tässä on vasemman puolen ja tässä oikean puolen kampa. Kun ne pyörii, niin ne piirtää sitä kuvaa sitten tuohon märkäpaperille. Tuossa näkyy kuva. Elikkä tämä on kohde, pulssi on tullut täältä, varjo on syntynyt tänne taakse. Ja tässä näkyy vähän jotain ruumanluukkujuttuja sun muita. Kun kauppalaiva tai joku muu alus kulkee merta pitkin, potkuri pyörii, siitä tulee äänihäiriö. Kun siinä on moottori, sen moottorin
heiluminen konepetille aiheuttaa matalilla jaksoilla kauas ulottuvan äänen. Ja rungosta tulee maankenttään vaikuttava magneettinen häiriö. Nämä kaikki häiriöt pitää pystyä heräteraivaaja simuloimaan, että saadaan pohjaliinat räjähtämään. Jo toisen maailmansodan aikana jatkosodassa ja sitä seurannassa raivauskaudella meillä oli magneettiraivaukseen tällainen pölkky. Tässä tämä on pienoismalli, mutta tämä oli toistakymmentä metriä pitkä. Tässä on rauta runko ja tässä on kuparia vaikka kuinka paljon näin ympäri. Ja kun laivasta syötettiin sähköä, niin tähän tuli tämmöinen magneettinen voimakenttä, joka vaikutti magneettimiinaan. Mutta sitten aluksen potkuriäänet, runkoäänet. Me miinanraivauskaudella jatkosodassa käytimme saksalaismallista potkurilla varustettua kalistinta AK1. Potkuri pyörittää. Täällä on kuulat, jotka hakkaavat tähän ja tämä on yksi keino saada ääntä mereen. Se oli sitä jatkosodan miinan torjuntaa. Mutta meillä oli myöskin hyvin paljon ulkomailta Saksasta esimerkiksi saatuja mielenkiintoisia laitteita. Ja tämä lukee Melunkoho S1, niin tuolla on valtava potkuri ja tuossa on tuommoinen hakkaavat vasarat. Ja näin ollen kun on iso pinta-ala, me saadaan matalia ääniä. Eli tästä tuli korkeat jaksot, siitä tuli matalat äänet. Kun sitten lähestyttiin sodan loppua, niin todettiin, että meillä täytyy olla myöskin sodan jälkeen ja seuraavassa sodassa ääniraivoimia. Ja nyt mulla oli mahdollisuus ja muillakin oli mahdollisuus tutustua englantilaiseen acoustic hammerboxiin. Eli siellä oli sähkömoottori, joka takoi peltilevyä ja siitä syntyi ääni. Meillä oli miinakoeasema ja siellä oli insinööri, komentajakapteeni Weissi, niin hän rakensi tuon valkoisen muotokuoren tämän päälle. Ja näin ollen meillä oli tarkoitus, että Suomeen tulee tuollainen miinanraivaus, ääniraivaukseen sopeltuva kilistin. Sitten meillä on olemassa myöskin tuolla Loitomalla Saksasta se on betonivibra, joka antoi vielä korkeammat äänet, mutta sitä me emme ehtineet sitten enää käyttää. Tässä edessämme on kuhaluokan raivaaja, jota rakennettiin 70-luvun alussa 6 kappaletta. Mutta historia alkaa hiukan aiemmin, koska miinanraivauskausi oli päättynyt 50. Ja silloin todettiin, että me tarvitsemme heräteraivaajan, magneettis-akustisen miinanraivaajan. No sitten kun tuo oli hiukan raskas vedettävä tuo äänihomma, niin taas englantilaisilta otettiin mallia. Heillä oli torpedon väärään ohjaamisen väline, jota vedettiin kauppalaivojen perelle. Se oli putki pipe noise maker, sanoi englismanni, ja se synnytti semmoisen korkeajaksoisen kilinen ja torpedo meni hukkaan väärään kohteeseen. Samanlaista me ajattelimme ja rakensimme hiukan mahtavampa kooltaan, eli äänispektri saatiin laajemmaksi. Ja näin ollen kuharaivaajalle saatiin luotua elektroniraivain, jossa oli sellainen melukoho perässä, eli magneettis-akustinen raivaus onnistui. Se, että laiva ei ajaisi itse miinaan, niin siinä oli tällainen kaikumittausjärjestelmä. Siellä keskellä oli vessa ja vessan alapuolella oli iso kolo. Ja tämä oli asetettu sinne ja se suuntasi keulaan. Jos tulee ankkuroitu miina, niin se kertoo ainakin, että sinne ei pidä nyt mennä. Englannissa jo todettiin, että painemiinoja ei pysty tällä laivalla raivaamaan, ei missään muuallakaan. Eli pitää kenties luoda uusi alustyyppi. Ja joka olisi miinan etsiä. Eli viistokaivumittaimella pohjassa varjokuvien perusteella nähtäisiin miinat.
Ja kun se olisi havaittu, lähetetään sukeltaja, raivaaja sukeltaja tai vedenalainen ajoneuvo, jossa olisi video, se katsoisi sitä ja laskisi pommin viereen ja se tuotaisi pois ja pietsonkiteellä räjäytettäisiin miina. Se, että havittelimme myöskin miinan etsijää tästä aluksesta, niin se ei oikein onnistunut, koska se sonari, eli viistokaikumittain, niin se ei mahtunut tähän laivaan. Alus oli liian pieni. Meidän olisi pitänyt hankkia, suunniteltiin, oma miinan etsintäalus, tyyppi. Ja tämä vähitellen valitettavasti jouduttiin hylkäämään. Itse olin tämmöinen viirikön päällikkönä ja se oli rakas laiva, mutta näin se asetekniikka kehittyy.